Basta aiutare. Pitäisikö mun vaihtaa tähän? Katsokaa, tytti toi söpä! Her. Mun pitäis vaihtaa tätä herpori suoraan tuota. Tai sit mä menen Classic Hairis täältä. Että... Ja skill Classic Voice. Clothing... Head. Waste. Sitten voi vaihtaa täältä näin. Ha. Nyt on kyllä niin outoa, että mä sain tämänkin itselläni. Näin. Sitten mennään tänne asuihin, clothing, täältä niinku, Classic Earth. Oh my god. Sopi maksaa ton verran. Tää vielä. No niin. Ajallamme tie 9. Ja jenkkakujalle. Riittääkö puoli tuntia?
Ei, no 10:ltä. Ei. Ähä. Siitä ei puhuta Jerelle. Ethän. Ethän. Ethän.